mä oon ollut viime aikoina yksi saatanan ihmisraunio. Mä oon ryypännyt keskellä viikkoa. Mä oon huorannut ympäri kyliä. Mä oon jättänyt videot julkaisematta. Mä en oo pessyt mun perukyy 2 viikkoa. What's new? Hello beautiful people. Welcome to the club. Mut ja alunperin mukaan tää paita tälle videolle, mut mä näytin läskilt siinä. Oliko teillä aloitus cringy? I think that's cringy. Moni teistä on here for Hey Lizers aloitukselle. Se olisi sellainen kevyt easter egg teille purtavaks, mut apparently kukaan ei tajunnut sitä. Okei, myönnetään. Mä en oo kommentoinut sen aloituksen todellista tarkoituskuvan tyyliin joskus nopeasti IG-livessä. So I get it. Mut jotenkin mä oon sellainen ihminen, että mä tykkään usein muuttaa asioita mun elämässä. And it's time to move on from Hey Lizers. That is not to new me at all. Right. I'm over it. Kuitenkin, hello beautiful people, it's me, Johnny. Tän takia mä en saa töitä. Koska mä kävelen työhaastatuihin noin, ja mä jatkan kertomaan olevani vaikeasti masentunut, vaatevegaani, ja että mä haluan tappaa itteni. Sitten on sillain, right, you need to leave. This is my resume. Siinä on eri nimi kuin mitä mä oikeasti käytän, koska, no, jos sä googletat mun nimen, niin sä ymmärrät. Google my name, ja kerro mua, mitä se lukee. Se lukee kissan kokoisin kirjaimin. Huora. Ja saattaa se yhä olla linkki sen uutiseen, jossa kerrottiin mun olevan tietäminen siitä, että Suomessa on susia. Jotenkin, let's face it, that is not a cute look. Mulla ja mun sugarmamalla me meni välit, so long story. Mut tiivistettynä asiat niin näin, mun sugarmama menetti työpaikkaansa ja näin ollen halusi alkaa tapaamaan mua entistä enemmän. Ja se oli mun alkuun ok. Kunnes meidän tapaamistahti alkoi tihentymään, obvi, mut samalla rahasummat, joita mä sain, alkoi pienentymään. Se on ollut kohta vuoden työttömänä. Ei mä oon basically tehnyt hyvän tekeväisyyttä jatkamaan näitä meidän tapaamisia. Noin lakanat, jossa mä aatiaan joudun nukkumaan, on Ikeassa. Yeah. That's homophobic. Tän lisäksi mun sugar mama halusi käännyttää mut uskoon ja heteroksi. Se jopa lainas mun muutaman pölyyntyneen opuksen, jossa kerrottiin helvetistä ja siitä kuinka mä tulisin päätymään sinne. Sä voit olla uskovainen all you want, niin kuin you do, you boo. Mut jos mä uskon evoluutioon, josta on tieteellistä näyttöä, enkä siihen, että sä nyt vaan joskus oot kirkossa polvilas ollessa tuntenut Jumalan hengennyksen toosassa sasti, ja oot vakuuttunut siitä, että Jumala on oikeasti olemassa, niin ethän sä voi pakottaa mua uskomaan se sun versiota. Viimeinen isku vyön alle oli mulle, kun hän alkoi kutsumaan mun homouttani elämäntyyliksi, kun mä olisin valinnut sen, ja toivonut, että jonain päivänä mä kääntyisin hänen kanssaan uskoon, ja heteroksi. Mä en oo koskaan ollut kovin uskonnollinen ihminen ja mä olin super offended kaikista noista kommenteista. Ja mä oon kattonut Handmaid's Tale-sarjaa. So I know what you're up to, sugar mama. Stop trying to make Handmaid's Tale happen. It is not going to happen. Anyways, mä haastoin mun sugar mamaa vähän näissä aiheissa. Se esimerkiksi väitti mulle, että kun mä päädyn helvettiin, että siellä ollaan yli 10 000 asteen kuumuudessa ja häkeissä. Että siellä ei niinku kykenis liikkumaan ympäriinsä. Ensinnäkin 10 000 asteen kuumuus, sehän on ihmiselle fyysisesti mahdoton. May I educate you a little? Auringon pintalämpötila on noin 5000 astetta plus minus nolla. Ja sä basically hörstyisit ilmaan tollasille lämpötiloille altistuessas. Joten, know your place, sugar mama. Take a seat. Anna mä vetän sulle tonne bedin ja ihan vitun otan nokoset. So here's the dealio. Mulla ei oo työpaikkaa, mulla ei oo rahaa. Eikä mulla enää sugar mamaa. Love my life, glamorous. Jos mä olisin niin kova ääninen, niin ehkä mä saisinkin duuniin. Se mitä se lukee mun työhakemuksessa. Kova ääninen. Ja ylpeä. Well, this is gorge. Okei, mä olen itse varma ja extremely motivoitunut tiimin johtaja. Toi on mun punchline. Mun kokemukseen mukaan pikaruokaravintoladuunin saamisen ei pitäisi olla kovin vaikeeta. Sinnehän palkataan basically ihan kuka tahansa. Joten jos sä tarvit duunia ja saa desperate AF, niin iske pikaruokaravintoloihin. Mäkkäriä maksaa ihan hyvin. Kuuletteko se ton? That's my neighbor singing. Oh, mä käyn niin sääliks sitä. Se ei osaa laulaa, mutta se silti yrittää. Shut up, you local bitch! No talent. So sad. Oh, fuck me, daddy! Mä rupesin miettiä, että mä oon oikeesti siis kaikki työpaikat, missä mä oon ollut, niin mä oon saanut ne vähän silleen, no en mä sano, että suhteiden kautta, mutta vähän niinku. Eka mä olin grillillä, niin sit mä sain sen, koska mun mummo oli töissä siellä. Mä sain
kesätöitä lehdestä ja näin poispäin. Sitten mä sain niinku sitä lehden kautta, mä sain tietää yhdessä mainostoimista, mä menin sinne. Näytit sitä vaatetta mulle ja mä ignoran sitä. En, mä en todellakaan pukemaan sitä sinne, mutta tää on musta kirja. Ei mut siis tiedät, mä en oo ikinä ollut töissä missään. Like never ever. Mä oon ollut siis työharjoittelussa kampissa. Mä en oo koskaan ollut sellainen palkallisissa töissä. Joo. Never. Mä oon koskaan sieltä, mulla ei ollut tarvet. Mulla on ollut aina aikaa maksanut mun koko elämän. Can't relate! Mulla ei oikeesti, musta tuntuu, että mulla ei oo mitään sellainen, mitä pukeuttu työhaastelu. Mulla ei oo mitään semmos formative, tiedätkö? Ei, mutta on niinku semmos blazeria tai... Oikeesti, mikä on blazeria ja jakun ero? Onko se jakku niinku naista? Eikö oo jakku niinku siis niinku naisten? Joo. Kauluspaita sulla. Ei mun... Suora kaulus. Ainoa mikä mulla on oikeesti kauluspaita on tyyliin tämä. Ja siis tää on ihan vittuun tämmönen, mitä mä puhuin tyyliin kesällä, jätkö sillä on tälleen. Tiedätkö, että jos sata vettä tyyliin, niin mä oon yhä tälleen. No kyllä toi ihan niinku, onks tää niinku paneeli? Siis joo, mä oikein... kun en mä missä kauluspaitaa. Siis, eiku, mä kävin kerran työhaastattelussa, en mä enää muista missä. Mä kävin siellä, siis mulla ei oo mitään, että kun mähän en oo missä vittu, jos ehtii farkkuja. Joo. Niin Erikoi mulle silloin, että lainaa muuten, että mulla on tää Jira Swedenin, että perusmustat farkot. Mä ajattelin, että okei, no olemme silloin semisamaa koko, onhan se mua paljon maskuliinisempi ja mä oon tottunut käyttää niin naisten housuja. Mä lainasin sieltä niitä Jira Swedenin farkkoja ja ihan vitun putos mun jalasta. Mä oon semmosen vitun naurattu vyön! Ihan vitun pappavyö, tiedätkö? Ja sit mulla oli D-paita vittu sullattu sinne ja mulla oli tässä semmonen vitun teltta. Ja mä menin sinne työhaastelua, siis mä snappasin siitä. Mä olin sillain, että voiks mä pukea revityt farkut työhaastelua. Niin kuin, kun Erikoi mua, no ei todellakaan voi. Sit taas jotkut mun seuraa sanoi, että no kyllä mä ainakin menin työhaastelua revityis farkuissa. Ja tiedätkö, mä sain duunipaikan. Mut mä ajattelin, että mä en voi mennä vittu missään farkuissa, missä on tällainen aluetta, jotka on revittynyt. Mä menin sinne työhaastatteluun ja sinne tuli ihan vittu kaikki saatana ilman meikkiä tai mitä. Ihan vittu se yes girl, ihan työpaikka on mun ja mä olin sää vittu niissä mun pussihousuissa. Oh my god, mä vihaan kun on tommosia tiukkoja paita. Tai silleen niinku kiva sit kun on päällä, mut siis kun tiiätsä kun mullahan ylitaipuu nää nivelet. Niin sit kun mä joudun... Ai niinku miten? Voit sä kääntää sen sieltä? Mä en tiedä usko, mä en tehty sitä sen jälkeen kun mä kaaduin. Mä en tiedä usko, mä tehdä sitä. Mut siis mä joudun tekee silleen laittaa vähän pois paikalta, että mä saan joitakin paitoja päälle, koska ne on niin vaikea saada päälle kuin mekoita kaikki tällaiset. Normaalia. Siis toi. Tää on mun cute and playful job interview outfit. Tultiin nyt tämmöselle museokierrokselle sitten tänne ulkoon sataa, niin mulla on täällä. Tässä on tämmönen pellelo. Se on konkurssissa nyt. Mulla pitää työhaastattelu. Mä toivon, että sä säilyttät CV. Rajoituskonsultit Oy. Se vois olla sulle. Se on ihan fun job. Miten meni? Well... That wasn't abusive, no. Oi, Dad. Thank you. Mä olin ihan pitun työtön. Mulla ei oo mitään mun taitoja. Mä en osaa puutioida sivuja. Mä en osaa kopata. Mä en osaa piskata. Mä en osaa tehdä mitään. Mutta onhan se YouTube. Kun mä oon duuni, jossa mä saisin olla horroihmisiä säännöllisiin väliajoin. Ja tiedätkö, millä se on kaikista turvallisinta? Mä oon puhe paikka, joiden mennä. Mulla ei oo paikka, joiden pitun mennä! Kato. Näytänkö mä ihmiseltä? Jolla ei ole rahaa, eikö töitä? Näytkö vähän tällä hetkellä. Nämä hiuksetkin näyttää siltä, kun Jaana Keravalta on lahjoittanut nämä mulle. Tämä maksaa 1200 euroa. Siinä on niinku rahat viemäristä alas kirjaimellisesti. Tämä näyttää siltä, kun on taas kerätty sen vitun Jaanan viemäristä. Eiks näytä ihan vitun? Onks tässä 200 vielä? Mä en kuulu kouluun. Mä en kuulu kyllä yhteiseen. Mä en kuulu kaduekkaan, to be honest. Onko hyvä idea käydä hakemaan Hesburgeria? No siis Hesburger on trash, tiedättekö se? Ne hampurilaiset on vitun pahoin, ne ranskalaiset on vitun löysiä. Bensin mäkkäriin. Koet sä lähennellä mua? Oletko se transfobi? Ja kans vitun veronkiertäjä. No that's true myös. Tai veronkiertäjä oikeesta. En mä tiedä, tiedättekö se veroja? Ei.
Ehkä vähän. Mä kierrän ja mä oon ylpeä siitä. Mä teen enemmän rahaa kuin te. Ihan ilmiannan tän, jos et nyt verkkaa. Kuka ei Miika vai? Tee se. No niin, oikeasti Kiljun, laita K-pop. Mikä K-pop? Mikä K-pop? Ai K-pop, hyi vittu. Eikö sä laista K-pop? K-pop? Gay, joo. Mä oon tyydymä pyydellä. Oh my god, joku kävi Vero kirkosta meidän innoittamana. Oh, vähän ihana. Ah, ihan pitäis play girl. Oh, that's cool. Mut sä kyllä tiedä, kuka tulee suuttumaan tosta. Tiedät. Hello beautiful people, meillä on täällä tänään. Ilani Session slash Pyjama Bi... Oh my god, mä zoomaan tän mun naamaa. Britney, mä en osaa käyttää sun kameraa. Holy shit. Kato mä tein sille. So, meillä on täällä tänään mun siivoja. Maika, Brittany on mun gay, drag, trans friend. Brittany, mä kutsun sit transuksen sen takana. I made blueberry pie. Tää vuokaa vähän mitä on. Mut siis it's gorgeous, right? Musta tuntuu, että se tulee olemaan tosi hyvää. Siis mähän mä en tiedä, tietääks kovin moni teistä, miten mä käännän tän huoran nyt vittu ympäri taas. Oh my god. Hi! Siis mähän oon käynyt kokkitutkinnon. Oh my god, sen on laittanut liikaa. Tai ainakin osan siitä. Et niin kun, I know my way in the kitchen. Oh my god, how fun would it be, jos musta tulis daily vlogaaja. Tänään on torstai. Työttömät ja ihmisrauniot ryyppää tänään. Ja AHS. Joo, AHS, 8-kauden uusi jakso. Kumpii te ootte? Mä oon. Mä oon molempi. Mä oon Dominic. But I have sugar daddy. Meina, onks mä sillä työllistynä, jos mä oon sugar daddy? Tai sä muuten kuinka kiusallista on sanoa pippaloista ihmisille, kun ne on siellä, missä sä työksessä, mä oon se. Joo. Mut kuvittelen, I have Australian sugar daddy. Mut kuvittelen, kun sulla on... mä oon sanonut mun nännissä jotain. Kuvittelen, että sulla on paremmat tulot kuin jollain niinku siis toimitusjohtajilla, tuolla isolla firmoilla. Kehän vitu ainoa, mitä pitää tehdä, on levittää mun pakaat. Eikä sitäkään. Niin. Ihan vitu vie. Potki ympärillä se kai. Miltä susta tuntuu poikaystävänä kuunnella tällaista? Business is business. Erik kannustaa mua tekemään tätä ammattia. Se ihan vitun pimppaa mua eteenpäin tuon kadun. Sanoi, että tässä saisit kympillä poskia ottaa heti. Musta oli sanomassa, että näytät noin halmalla. Oh my god. Tuon pilkkumaan. No niin. Hei, siis ettei sä nyt näit voi vittu kuutio, että niistä lähtee makuun. Hei, sä et kirjoja mun kanavaa, tää on mainosystäväinen lapsistäväinen paikka. Tarvin puuteri mun naamaa ja ihan vitun rasvan. Aivan, mä katon jo kauan, et ihan joo, vitun hirveä. Mä enkä hannut sanoa, kun mä ajattelin, että hyvä vaan. Jaa! Siis Miika on ihan vitun pastamassa perus. Onks mä huono? Ei, sä oot oikeesti ihan sillä lailla decent. Mä sanoin, mä en oo ikinä pelannut täällä. Miika ihan vitun ampuu seinään. Kuole! Mene, mene, kävele sinne, mene, hyppää, ylös. Bitchy waves. Bitch. En keren. Vittu. Ai siivojaan tänään vapaalla vai? Töihin.